oli Reija. Ne pelataan Fortnite ja meidän kaikki rakastamaa ihanaa peliä, josta varmaan kauhean moni ei edes tykkää enää, mutta mä näytän tosiaan mun lokkerin nyt. Eli mulla on Deadpool. Mulla on siitä toi ja toi versio. Se voi olla tolle. Fusion. Mä en oo siis pelannut muuten kauhean montaa seasonia. Mä oon pelannut tän seasonin, viime seasonin ja jonkin verran season 9:llä. Niin nää versiot Fusionista. Mun oma tekemä Maija. En oikeastaan tykkää tästä, mä vaan tein jotain. Mun varmaan mun yksi lempiskineestä, koska täällä on niin iso vaikutus tuohon tarinaan, niin Midas. Ihan hieno. Tää on myös ihan hieno. Mä tykkään sitä, kuinka tää on kultainen kokonaan. Ja no, tää on kultainen minä, sen mä osaa sanoa tuossa oikeastaan mitään. Sorana. Siitä on tämmöt eri versiot. Se oli viimeisessä osa niin salainen skini. 8-Ball. Ja sit mulla on vaan tohon asti korruptoitunut tää ihme 8-Ball. En levuttanut tarpeeksi. Sitten, no, mikä Agent Purely? Purely? En mä osaa sanoa sitä. No, mutta tää on ihan hieno puku. Sitten Shadow ja Ghost on tossa. Ja tää muuttuu kultaiseksi, kun tän saa ihmeen. Sun pitää olla 300 levua, ai että. Brutus. Mä otin sitä Ghostia hovin vuoksi. Mun mielestä se Shadow oli ehkä vähän hieno, mutta ei silti Ghosti. Ja kokonaan kultainen Brutus. Tästä mä oikein tykkään, mutta tästä mä tykkään jonkin verran. Tätä mä en jaksanut hankkia, kun tää oli niin ruma. Silloin tää oli niin ruma, niin mä en halunnut hankkia, että onko tämä vaan jaksanut kuluttaa aikaa. Sen sijaan mä hankin tästä sen ihmeen kultaisen. Varmaan rumiskin ja nuubenskin niin kuin pelissä. varmaan mun lempiskini, Miaskulus. Mä otin siitä Shadowi. Mä oikeastaan se oli aika paha päätös. Sitten, se on näin paljon kultainen. Se ei ole kokonaan kultainen, mutta tuon verran. Sitten Sky. Tämä on normaalia. Niin. Mä en erityisesti tykkää Skysta, mutta tää Shadow on ihan hieno. Sitten tommonen, kun se alkaa tulla kultaiseksi. Tiantina. En tykkää tästä skinistä, mutta niin. Shadow on taas hienompi. Animal ei näyttää tuosta tuo. Sillä alkaa muuttaa toi kaula tuosta. Sitten, no, Ripley on ihan kiva. En tykkää paljon punaisesta, mutta pinkki on mun lemppari. Tää on tommonen. Semmonen. Iris. Tästä piti maksaa, kun tää oli se ehme joku pandulo-juttu. Juu, tämmönen. Aini tosta jäätä. Tästä en välitä niin paljon. Viimeisen sun Battle Passi se oli tää skini. Mut sitten tää on paljon hienompi. Remedy. Tästä tykkään tosta ihan jonkin verran. Tästä tykkään vielä enemmän. Tästä mä en oikeastaan edes tiiä. Ja tää on ihan hieno. Sandstorm. Niin. Tää on musta hieno näistä versioista. Tästä mä maksoin myös. Ja tästäkin mä maksoin. Se on tää ihme. Mikä tämä skinin nimi oli? Swift. Viimeisin skini. Turk. Ja sitten Riptide. Tossa. En tykkää vielä tosta skinistä. Ja sitten tää on taas yksi noobiskini lisää. Tämmönen. Mammutti. Sitten käydään backlingit. Mä en oikeastaan käytä paljon, mutta siitä näitä katanoita. Mut. Ihan hieno tykkään. Mä sanon oikeastaan ne vaan tykkään. No niin. Tykkään jonkin verran. Tää on ihan hieno, mutta mielestäni okay, tässä puuttuu jotain mun mielestä. Oho. Ups. Tästä on kolme versioja. Ihan hieno. Tästäkin oli muuten eri versioita. Niissä ei ole paljon mitään eroa. Regidrak tykkään. Näistä eri versioista mä en tykkää tässä. Nämä musta nämä on parhaat, niin kuin yksi parhaista selkeä reppuituista nämä katanat. Nämä sopii vaan niin hyvin. Sitten, no, tää on vaan semmonen Star Wars-faneille, että juu, ihan kivot. En mä kyllä käytä näitäkin. Tää on hieno.
Mut sitten tässä tää normaali ei niin hieno. Ihan hieno. Tästä on, tässä on muutama eri tyyli, että tästä vaan keräilemä. Tosiaan mä sanon, että mä pelasin season 9 ihan vähän, niin mä sain tän season 9. Ja tähän välityksen mä sain tällä seasonilla. Sitten tommoni. Ihan joskus hieno, joskus ruma. Banaane, tää on tärkeä. Tää on 5/5 eva. Ihan ok. Tässä mä en tykkää tästä versiosta, mutta tää on ihan hieno. Mut okei, tää on kerrankin taas niinku hieno tää keltainen versio. Tää kokonaan kultainen, mulla ei vielä kultaista ottaa tosta. Ihan ok. Vähän liian iso mun mielestä reppu. Liian iso. Tää harmaa versio on hieno, tai tää musta, mut en tykkää tästä osasta. No tän mä sain joskus, tähän sai sieltä joulutusta joskus silloin. Niin. Mä ikinä käytä tätä, mutta on ihan hieno. En käytä tätä ikinä, mut tää versio on hieno. Sitten on tää, mä en edes kommentoi tätä. Ihan vaan, koska ei huvita. en kommentoi tätäkään. Te näette kyllä, se ei ole kauhean hieno. No tää on ihan hieno, ihan ok. Tässä on niin monta... Mä en ikinä edes on nähnyt tätä vihreätä versiota. Wow. Okei, okay, hieno. Tääkin on hieno. Tosta mä tiedän. Et tästä on pari eri tyyliä. Tää on ihan kiva. Ja sitten... Tee. No, en oikeastaan tykkää yhtä. Ja sitten vaan tänne. No mä sanon vaan hieno. Mä en näytä näitä eri tyyliä. Mä voin nopeita käydä tällä. Ok. Tästä menee tulee sielutonta. Tosi hieno tää, mutta tästä en tykkää. Molemmat on ihan hienoja. Mä en edes tiennyt tämmöset, että miksi mä oon näin jäljessä näistä. No. Ihan kivat. Nää on ok. Oikeastaan nää valkoiset on hienot, mutta muut ei. Kaksi eri versioa. Nää on hienot. Nää ei niinkään. Häh, tästä on Edit Style. Saanko mä tää? Mitä? Oi että mä enikin oo tiennyt. Voi ei, mulla on uusi hakku. No niin, toi oli ihan hieno. Tää on tosi hieno, varmaan mun lempihakku, mitä mulla tällä hetkellä on. En tiedä näistä yhtään. Nää on hienot. Näistä on Edit Style. Mä en ikinä kattonut, että tässä on Edit Style. Kattokaa näitä. No okei, ei näin mitään hienoa, mutta... No. Tää on ihan hieno. Solid Scratch. No, ok. Tää on... Oikeastaan tätä mun pitäisi oikeesti joskus käyttää. Tää ei oo mikään maailman hienoa, mutta silti. Näitä mä en oikeastaan ikinä oo käyttänyt. Mut ne on... En mä oikein tykkää. Tästäkään tykkää. Tästäkään tykkää. Nää on tosi hieno. Mut nää eri versiot ei oo hieno. Tää on tosi hieno, mutta tässä oikeastaan tätä normaali on ainoa hieno näistä tyyleistä, mitä tässä on. Mä näytän, että ne on kaikki melkein samanlaisia. Ihan hieno. Tän saa ilmatteeksi. Voi vieläkin saada, jos haluaa. Tekemällä tehtäviä, tämmösiä tiettyjä tehtäviä. Kaksi eri versio. Tää on ihan kiva. En käytä ikinä tätä. Tää on musta neutraali. Ja defaultista mä en puhu yhtään mitään. Miksi näitä on niin paljon? No, siis mulla ei ois vielä iso lokkeri. Noni. Tää on ihan kiva. No joo. Oikkään molemmista paljon. Tää on liian iso. Mä en tykkää isosta kaudesta, et sä näe sieltä takaa mitään. Ja siitä päästäänkin tähän. Mä tykkään Star Warsista. Tää on hieno glider, mut kun tää on niin iso. Ja kun, aina kun saatat täältä tämmösiä ihmeen sivuviivoja. Niin se häiritsee aivan liikaa. Täältä ei näe mitään. Sama on tässä. Täältä takaa ei näe mitään. No muuten on 5/5, mutta näistä ei näe mitään takaa. Tää on ok. Tästä mä tykkään. Tätä mä en olisi käyttänyt pitkään aikaa. Sitten on 2000. Tätä mä en myöskään käyttänyt ikinä. Mä vois. 2020. Tätäkään mä... Siis miksi mä enkä tekin ne mitään näitä glidereita? Tää on kyllä vähän liian iso. Tää on kiva, mutta kyllä pitää ärsyttävää ääntä. Tää on tosi hieno tästä.
tommonen tyyli. Tästä on tommonen. Tää on hieno. Tää on mun lempikladeni näistä kaikista. Jos ei tämmöstä ihmeä, jos isouduuden takia mä en tykkää näistä muista joistain näistä. Ehkä tää on itse asiassa mun lempikladeni. Tää pitää vaan vähän liian kovaa ääntä. En tykkää tästä yhtään, sitä mä en kommo. Tästäkään tykkää hyvin. No tää versio tästä ihan ok. Viime seasonin, kun sai ekan voiton, niin sai tämän. Tästä mä en välitä oikeastaan yhtään. Vaikko sitä tän seasonin? Ei. Mä en tiedä, nää on jotain eri voittoja. Sitten tää on tän seasonin ekasta voitto. Tää on ihan kiva. Toi, ja tätä mä ikinä kattanut. Noniin, huhu. Viimeinen. Tansseen mä ehkä käydä läpi. Mä en vitti mennä tohon ihmeen ton kohdalle, koska siinä on ihmeen copyright-musiikki. En käytä ikinä. Mä en sitten tästä eri tyyliä. Siis miksi mä en tiedä mistään mitään? En käytä ikinä. Ihan hieno. Miksi tästä ei ole hate-stylea? Nää on hauskat, mutta ei mitenkään erityiset. Nää ei oo erityiset. Ei. Juu. Ei. Juu. Ehkä. Ei. Todellakin. Ja 0 point. Juu. Kyllä mä käyn vielä läpi. Noniin. Rake. Sitten on ylity, me mennään vaan. Niin. Sitten tommonen star, mä ostin tää. Se on virhe. Tää on ihan kiva, mut kun mä ikinä käytän. Tää on epic, mä en ymmärrä miksi. Viimeisen ruunin Battle Passissa en käytä ikinä. Tää on ehkä joskus. Tykkää. Tää on ihan neutraali. Tää on outo. Ruma tanssi, mut ihan jännä musiikki. Tää on yksi tämmönen turha tanssi. Oh yeah. En käytä ikinä tuota. Tätäkään en käytä, vaikka toi on ihan kiva. Tätä käytän.